Jatketaan vielä tästä valtiollisesta ryöstöstä. Ja puhuin siitä osakeyhtiöstä ja siitä, että kuinka Sipilä sipilöi siellä Vaken pääjehuna ja näitä Suomen osakkeita itsellensä ja omalle hyvävelverkostokavereillensa. Ja siitä, että kuinka luuleeko ihmiset oikeasti, että tässä Suomessa, kun ollaan osakeyhtiöitä, täällä pidetään elossa sellaiset ihmiset, jotka ei tuota mitään. Että yksikään osakeyhtiö ei pidä omistuksessaan sellaisia asioita, mitkä ei tee sille voittoa. Sieltä häivytetään sellaiset työntekijät, jotka ovat tarpeeksi hyviä työntekijöitä ja aktiivisia ja tuottavia. Ja kaikki muukin osakeyhtiön hallussa oleva aines, mikä on taakka eikä tulon lisäke, niin kaikki sellaiset poistetaan. Niin ihan turha kuvitella, että Suomessa Suomi Oy:ssä saisi pysyä hengissä ja selvitä kaikki ne, jotka on täällä köyhyyteen tahallisesti ajettu. Kyllä ne tullaan tällä menolla jossakin vaiheessa, kun tämä kehitys tätä menoa jatkuu, ne tullaan vähitellen eliminoimaan kaikki sieltä. Nyt kun meillä on vielä se sotutunnusten muutoskin menossa, ja jos on kerran mahdollista, jos on tarkoitus vaihtaa ne sotutunnukset joksikin semmoiseksi numerosarjaksi, mikä on helppo sen avulla kaapata kaikki ihmisen henkilökohtaiset tiedot ja vaikka häivyttää koko kaveri pois kartalta, niin tähän on hyvin yksinkertaista, kuinka silloin hävitetään sitten kaikki sellainen semmoiset ihmiset näköpiiristä, ei niitä olemassakaan kohta enää. Ne voi helposti eliminoida, kun niiden sotutunnuksetkin voi hävittää sieltä, että hupsis vaan ne johonkin katos. Tämä on se taktiikka, mitä mennään. Ja mistä tästä alkoi? No tämä alkoi siitä, että 2 vuotta ennen EU:n kansanäänestystä Koivisto allekirjoitti kaikki sitoumukset, joihin sitouduttiin jo ennen sitä vaalia. Eli oli jo päätetty ennen sitä vaalia, että Suomi liitetään EU:hun. No mitenkä se oli mahdollista? No se oli siten mahdollista, että kun ne keksivät, että nämä äänet sitten lasketaan osuuspankin tiloissa ja osuuspankin koneella. Kun 1-2 muka Suomen valtion koneet ei ollutkaan kykeneviä laskeen koko Suomen kansan äänestystulosta. Vaikka siihen asti oli hyvin ollut mahdollista Suomen kansan äänestystulos laskea valtion koneella. Mutta 1-2 ne pitikin laskea jossakin osuuspankin tiloissa. No helppo nakki, helppo hävittää sellaiset, kun ne ei ole valtiollisia, vaan ne on osuuspankin tiloissa olevia tietoja. Mahtaako olla tallellakaan enää koko äänestystä? Ja helppo vääntää se siellä miksikä tahansa, kun se ei ole valtiollisesti talletettuna se tieto, kuka äänesti mitäkin. Näin meitä kusetettiin jo silloin alkuaamenissa. Ja se EU:n sitoumukset on luettavissa siellä, mihinkä kaikki meidät on sidottu. Ne on luettavissa siellä kansanliikkeen kotisivulla suomenpuolesta.fi osiossa Suomen EU-sitoumus. Sanden blogissa on hyvä kirjoitus, suuri EU-huijaus, se kannattaa kaikkien lukea. Siinä kerrotaan hyvin selkeästi, miten tämä homma menee. Ja jos nyt ihmiset ei tykkää tästä tällaista osakeyhtiökehityksestä, missä vanhukset, jotka ei tuota, ne tapetaan pois ja mitä äkkiäpä ne kuolee, sitä enemmän niiden eläkerahoja saadaan säästyyn. Ja lapset, kun lapsilla voi rahastaa, ne voi ryöstää vanhemmilta, niin niillä saadaan myös hyvä veleille kaveria, kun ei tarvitse itse tehdä niitä kersoja. Ne voi vaan napata tuosta noin ja pistää rahastukseen. Kaikilla tehdään rahaa. Ja siihen EU-sitoumukseen muun muassa kuuluu 2 tärkeää asiaa. Siihen kuuluu se, että kansanterveys ei saa olla esteenä näille bisneksille, eikä mikään hyvinvointi. Ja mitenkään ei saa tätä bisneksiä estää. Niin silloin on ihan turha kuvitella, että Suomen luonto voi hyvin, eläimet voi hyvin. Ihan turha kuvitella, että lapset ja vanhukset tulee voimaan hyvin, kun kaikki täällä muutetaan rahaksi. Koti on sellainen paikka, missä ihmisen pitää voida hyvin, mutta kun meillä ei ole kotimaa, kun meillä on osakeyhtiö, niin täällä ei voi voida hyvin, jos ei tuota tulosta. Ja tulostakin pitää tuottaa niin kauan kuin vain ikinä jotakin irtoa, ja sitten kun ei irtoa, niin vaihdetaan parempaan. Eli tämä homma on petosta alusta alkaen. Siksi on tärkeää, että me palautetaan Suomen kansantasavalta ja erotaan EU:sta, koska vain palauttamalla alkuperäinen perustuslaki ja vetämällä rajat kiinni, että me saadaan pistää nämä ylikansalliset yhtiöt kuriin, niin me saadaan tämä homma muutettua.
Koska nythän on tilanne se, että meitä ei uhkaa toiset valtiot, vaan meitä uhkaa ylikansalliset yhtiöt. Ne haluaa muuttaa nämä asiat niin, että enää ei ole olemassakaan mitään valtioita, vaan osakeyhtiöt täällä keskenään tappelee siitä, kuka omistaa minkäkin maapläntin ja milläkin maapläntillä olevat ihmiset, kenenkä osakeyhtiön omistukseen ne kuuluu. Tämähän on se saatanallinen kehitys, mitä tässä maailmassa ajetaan, mitä globalistit ajaa. Ne ajaa sitä, että ne saa kahmittua omille osakeyhtiöillensä kaikkien kansallisten omistuksen, kansojen omaisuudet ja ihmiset niiden myötä. Silloin ne laatii lait ja säätää kaikkia. Tätä tekee Sipilä ja Sipilän kaikki kaverit eduskunnassa. Joka ikinen puolue on tässä samassa liemessä mukana. Ne on kaikki suunnittelee tätä samaa osakeyhtiöittämistä, globalisteille siirtämistä koko kaiken kansallisen omaisuuden suhteen. Jos ei tässä tykätä, niin on todellakin pakko koko kansan nousta, palauttaa alkuperäinen perustuslaki ja kansantasavalta. Suomesta on saatava Suomen kansantasavalta Suomi Oy:n sijaan. Silloin tämä loppuu. Ja nyt näihin tuleviin vaaleihin olisi erittäin hyvä, että jokainen, joka jo aikoo siellä äänestää ja sinne mennä, niin äänestää sellaista ihmistä, mahdollisimman paljon ihmisiä ehdolle, jotka on kansantasavallan palauttamisen kannalla, ja sellaisia ihmisiä äänestämään vain ja ainoastaan, jotka eivät tykkää globalismista. Globalismi on tämän kansan ja maan tuho. Se on täydellinen tuho. Sen näkee siitä, miten Talvivaara ja muut kaivostoiminnat sotkee ja tuhoaa tätä maata, koska ne on globalistien omistuksessa. Niillä ei ole mitään virkaa sille, miten maa voi, kunhan ne vaan saa rahat irti itsellensä. Tämä asia pitää muuttaa ja sitä ei muuta kuin koko kansan voimin. Eli siis herätys, ottakaa asiasta hyvin selvää ja toimikaa tämän oman maan ja kansan pelastuksen eteen. Kiitos.